me nyt vaan nousta tohon rekkaan lähtemään ajele? No nyt vittu siihen rekkaan se kyytiin. No mennään noita Delta 6, 2 ja 1 kautta sinne kohdealueelle. Kuitti loppu. Onko nyt kaikki kyydissä? Vittu täältä näkee paskasti ulos. Onko se semmonen M2, jossa aina ammuksia? Mä en edes näe vasemmalle, kun mä käyn. Oi, pliet! Se, joka on tää rekan kehitellu, voi haistaa paskan. Oi, vittu! Joku saattaa sitä vuotaa, kattokaa että vuodatteko.
Vähän reilu kilometri kohteella. Tää oli ihan vittu perseistä. Kyllä tähän tarvii jotain vittu taukoa. Ei vittu tää hyytyy! Ei vittu mersusta tippuu pohjaan. Kohdealue etetty. Joo! YK-joukkoja. Ulos! Joo, tuolla Southwestistä tulee varmaan kohta omia lisää vielä hengiin jää. Tulee granaattia, menkää suojaan. Tämän tehtävä. Tuntematon, käännätkö auto ympäri? Kohta tullaan lisää. Eikö se käske mua ajaa tuolla samaa tietä ulos? Pakkohan se on ajaa! Ei vittu! Mä haluan ajaa tätä. Pois alta. Tuoko ammut sieltä? Ei meitä nyt ammuta sieltä vitus iisistä. Tuolla vitun rakennustyömaalla kävelee tyyppiä, kukaan ei tuu tee sille mitään. Onko sinä muu? Niin vittu! Niin. Siinä on 500 metriä. Kaikki jäljellä olevat YK-joukot nyt nousee tohon vitun rekkaan. Rekka lähtee 2 minuutin päästä. Vittu kyytii. Dear American. Heikkinen! Kyytii. Vauhtia! Nyt on vika vauhtua, vika-aika. Mihin me mennään tästä? En minä vittu tiedä. Oot sä kyydissä? Oot. Minne me evakuoidaan? Tautista kuitti. Me mennään tuon ojaa pitki. Oi saatana. Vittu me ollaan tuolla.
Mitä? Puhu radioo! Tää pitää meteliä. Joo, mä ajan tätä vitun ojaa pitkin sinne. Joo.